Mistä se aukasta? No siinä jossain tää. Tossa se on. No. Aa, toi. Eilen se oli toisinpäin. Voitko katsoa kuvan alta? Täällä oli eilen paljon lämpimämpi. Enää näy lämpimä. Eilen näki paljon paremmin. Siisti, että saatiin Roope Martikainen messiin tänne. Täältiin väitä ihan peruskysymyksillä. Mistä tuli lähtee tuollainen kipinä lähteä pelaa kiekkoa? No ihan niinku aloitus on. Niin, ihan mikä oli sellainen ensimmäinen kipinä? No kai se joskus silloin 95 lähellä on, kun ollut ihan pieni. Mestaruusmeininki niin, vähän vielä. Niin, varmaan siinä. Isä vielä jälkihöyryllä. Niin, isä lähti kattoo pubiin. Hinku tuli, että mihin helvettiin se lähti. Onko isä tullut takas? On se tullut jo. Seuraavan mestaruuden jälkeen. Kyllä. No, kuinka monta kiekkoa sinulla? Kiekkoa. Jääkiekkoa, kyllä. Tai ihan mitä vaan kiekkoa, ei välttämättä. No ei, taskussa on aina yksi kiekko, mutta jääkiekko ei varmaan yhtä oma. Okay. Kuinka monta sä oot hävittänyt? No kyllä varmaan sadoista puhutaan, mitä ulkojäällä on mennyt. Mikä on ollut hienoin maali, mitä sä oot nähnyt Hunters-paidassa? Hunters-paidassa? Nyt ei tuu mieleen, kun mä oon pelannut aikaisemmin vasta Huntersia vastaan. En ole pelannut Huntersia. No okei. Nyt pisti paha. No, ei tuu mieleen. Sitten joudutaan vaihtaa tälleen kysymystä, että mikä on hieno maali, mitä sä oot nähnyt ikinä missään. Voit vaihtaa lajiinkin vaikka lennosta, jos tuntuu siitä. Maradon käsimaali. Kisoista. Toimii. Se on vähän kyseenalainen kuin voi. No, se on maali kuin maali. Oliko se käsi? Ei ole. Kyllä Jumala saa tehdä. Kyllä se saa, mutta ei se ollut käsi. On jännä, että tuolta kuvaajakin lähtee. Ei se haittaa. Tuo oli pakko, tuo oli pakko heittää. Okei. Joo. Sitten olisi tällainen, että kenen Hunters pelaan kanssa lähtisi vähiten mieluutin vetämään vapaa painia? Vapaa painia? Varmaan tuon Paunilla Jussilla. Se on yllättävä voimakas. Se on, ei välttämättä päälle päin näe, mutta mä luulen, että se voisi kääntää kenttää. Mikä sit olisi, jos tulisi tämmönen tilanne, niin mikä olisi sun finisheri? Lopetusliike. No Jussika, kovaa nivusia varmaan se ainoa oikein. En mä muut näkis. Se on hyvä vaihto. Kuka on joukkueesi oma hyväisin pelaaja? Oma hyväisin. Nyt on, ei ole päässyt vielä tutustumaan. Mä jätän ton pankkiin vielä. Tää kysytään sit varmaan. Se kysytään myöhemmin. Jos kauden jälkeen. Kauden jälkeen, niin mä tiedän paremmin tähän vastauksen. Tutkiskellaan. No sit nää vähän menee ehkä puihin nää muut tässä. Kuka on jäällä viihdyttävin kaveri? Kysyt, sen verran oot nähnyt jäällä joku harvoissa ainakin. Tähän mennessä. No Hirvonen. Hirvonen vetää tyylillä kokematta. Se on. Se on hyvin jännä seurata hänen peliä. Sitä on varmaan tutustunut kentän ulkopuolellekin kavereihin. Kuka on kentän ulkopuolella? No nyt joutuu ottaa taas Paunilla just, että se on hyvin mielenkiintoinen kaveri. Meneekö tämä sinne pelon puolelle vaan taas? No ei, tämä ei mene pelon puolelle. Sitten kun lähdetään kentän ulkopuolelle porukaan. Se on hyvin hauska kaveri. Sitten olisi tämmöinen nime itsestäsi kolme hyvää tai huono. Hyvä, kolme hyvää ja kolme huonoa ominaisuutta. Jos keksit kolme vuotta, ottaa vaikka yhteen. No, lähdetään huonoista, niin... Vaikea itsestä miettiä. Mitäköhän noin tois? Niitä on niin... Ehkä laiskuus väliin omasta mielestä. Se meni hyvien puolelle, niin mikä on huono sitten? Se meni sinne. Kai, no mä lasken sen huon. No hyvin olisi ehkä
Kyllä, mä semmonen joukkuepelaaja. Mä tuun aika hyvin toimeen kaikki. Mä pidän sitä hyvä. Nyt saatiin kysymys kaikille muille, että on se oikeesti sitten. Niin, kysykää kaikille muille. Lempijoukku, jos on pakko sanoa Hattarista. Tää on paljon helpompi koppa, mitä ei ole. Tää on eilen kannalta. On toimi. Me helpottaa, eilen olisi aina, meillä olisi aina se missä kysymyksiä vähän. Niin helpottaa vähän tätä hommaa nyt, kun meni eilen vähän puihin. Mä en oikein tunne näitä missä. Niin, onko Sara sieltä kaikista puhuin missä? Ikinä. Ei, se arvi. Mennään vähän kauemmin. Tyylillä. Kyllä, joo. Olis kuin ihme, että mä en sano, että ei ole missä. Ei siellä missä, ei ole missä. Sitten kaikki lähtöpelaajat on tunnetusti aina narsista. Haluaisitko kysyä itsensä sitä? Poikkeus on ollut. Meillä on ollut tässä vähän hankalaa, että pitäisi keksiä jossain vaiheessa, että on valmentaa tänne haastattelua. Meillä ei oikein mitään mitä kysyä siitä. Onko sulla joku hyvä kysymys siitä? Mitä pitäisi kysyä? No, lähdetään tollasista kesäharrastuksista ja missisuosikeista. Ja... Eli nämä samat kysymykset? Niin, no lähdetään niistä. Niin, no kaveri on vanha pelaaja kuitenkin. Just maalit. Hienommat maalit laji kuin laji. Hienommat maalit hankkaisi paidassa. Niin, ja hänen omat hienommat maalit. Hienommat omat maalit. Niin, omat maalit. Sitähän mä sanoin. Juurikin. Sitähän sä kysyt. Tää varmaan oli tässä. Joo, kiitos. Mä opin karvossa. Saatiin vähän insight-tietoa, että mistä nämä menee oikeasti. Joka kerta ne lähtee juoksemaan johonkin. Nyt me löydettiin se reitti, mitä pitkin ne juoksee. Ehkä täällä on joku saanen keidas, mistä saa juomaa tai jotain. Eikä ne niin turhan päitä juoksisi täällä vaan. Ei siinä ole mitään järkeä. Tässä on se reitti kuitenkin. Laitetaan kameran reitin suuntaan ja aletaan juoksemaan. Ei saada. Ei pysty. Juoksuaika on loppu nyt. Tota vauhtia ne on juossut siinä. Ei oo ihme, että kestää. Harkkojen jälkihöyrys, mennään katsomaan vielä. Täällä muutama jätkä on jäänyt kentälle vielä. Mennään katsomaan, mitä meni. Ehkä täällä kirtoisi vielä jonkunnäköinen pieni haastattelu. Penkillä tähän löytyy Janne Karvanen. Huh? Janne, miten treenit meni? Jannehan on ihan loppu. Ei näytä hyvältä tää kausi. Ei taida tulla pokaliin. Sano sit Janne jotain. Janne. Janne on vähän väsynyt, ettei Janne lepää, vaan minä katsomaan, mikä menikin tuolla toisella puolella. Tääkin ovi pitää vaihtaa. Kaikki ovet. Mun mielestä jää Sarrat väärinpäin. Ehkä nää on joku erilaisen EU-standardin. Tuolla on joku hämärä meni. Mennään katsomaan. Minä olen jäätynyt katsoa. Todennäköisesti katsoa ykkösjaksoa tää. Mennään katsoa. Mennään katsoa, jos ne katsoo. Kysy katsoa. Katsotteko te ykkösjaksoa? Tän pääsee sisään. Tänne on jengi kokoontunut katsoa ykkösjaksoa tästä. Ei ole, tää oli ihan hauska paikassa. Mun mielestä on ihan siistiä, että ollaan saatu tänne kakkosjaksoon puutake jengi kattoo eikä kertaa ykkösjaksoa. Jota insight läppäinen vekki nyt tosta jaksosta jo. Pystyt tietää.